45-vuotias mies kiistää syytteen. Hänen mukaansa tarkoitus ei ollut uhkailla ministereitä, vaan kirjoitus oli tarkoitettu lennokkaaksi pakinaksi. Kreikan tukipaketti sai toukokuussa eduskunnan kyselytuntia seuranneen 46-vuotiaan miehen tuohtumaan pahasti. Hän kirjoitti netin keskustelupalstalle, että voisi vaikka itsekin ampua silloisen pääministerin Matti Vanhasen ja valtiovarainministeri Jyrki Kataisen. Se oli tämmöinen poliittinen kannanotto, jota varsinainen uhkaus ei ole ollut, kun sitä ei ole tarkoitettu niiden ihmisten tietoon edes. Se oli värikäs kirjoitus ja tämä kirjoittaja kyllä aikaisemmin saanut äidinkielenopettajalta 10, mutta nyt arvosana oli syyte. Syyttäjä pitää miehen kirjoitusta vakavana uhkana demokratialle. Hän vaatii miehelle ehdollista vankeutta laittomasta uhkauksesta ja julkisesta kehottamisesta rikokseen. Mies puolustautui kertomalla, että kyseessä oli suljetussa netin keskustelukerhossa esitetty pakinatyylinen puhina, eikä mikään vakavasti otettava uhkaus. Perinteisen median lisäksi oikeudenkäynti kiinnosti kansalaisjournalisteja. Ei voi kommenttia. Onko nyt oletettavissa, että tällainen syyttäjien syyttämiskampanja tulee niin kuin entistä enemmän tänne? Millään tavalla tätä asiaa. Saadaanko minun muutama kysymys? Ei, meillä on näköjään täällä syyttäjälaitos tällainen, mikä ei osaa kommentoida. On tää mennyt mielenkiintoiseksi tää maailman meno. Näin tää menee. Valtakunnan syyttäjät on ihan perseestä.